Joo, kävipä tässä nyt sillä, että sain töistä viikon mittaisen kesäloman tähän uudelle vuodelle. Ja mitäpä muuta semmosella lomalla tekis, kun lähtis tänne Käsivarren suuntaan hiihtelemään perinteiselle kaamusvaellukselle. Ihan sitä en oottanut kyllä, että tosta kun aamun pimeänä tunteina noin tunnin yöunien jälkeen niin lähti hiihtelemään. Niin lumi pakkautuu suksenpohjiin +2 asteen kelissä sen verran, että molemmissa jalakoissa on yli 5 kiloa ylimääräistä painoa ja sitten sattaa vettä. Jos joku asia pistää vihaksi tässä maailmassa, niin sanoisin, että se on tuo ilmaston lämpeneminen. En tykkää, jos mun talvet on tästä lähin tämmöisiä, mutta nyt onneksi on noustu jo sen verran paljon ylemmäksi, että tällä ollaan päästy jo pakkasen puolelle. Suksikin luistaa. Suunnitelmana olisi nyt ekalle päivälle ihan vaan selvitä Maria Juho kanssa tuonne Lossujärvelle. Vähän tuuleksi, mutta onneksi se on myötäistä. Oletteko muuten ikinä nähnyt noin hienoja helmiäispilviä? Siis aivan. Täällä ollaan. No niin, matka jatkuu. Ykköskohteena olisi saavuttaa Somasjärvi, yksi Käsivarren kaukaisimmista kohteista, ja itse en ole siellä henkilökohtaisesti koskaan käynyt, mutta on kuullut, että siellä olisi rautua. Nyt kuitenkin tänään olisi tärkeintä vaan saavuttaa tuo Pitsusjärven autiotupa. Päivähän on jo pitkällä, että se voi mennä myöhään tänne. Matkalla pysähdytään kuitenkin tuohon Urtaksen erämaa hotellille lounastammaan. No niin, ollaan viimein saapumassa Urtas-hotellille. Pikkusen vaan myöhään ollaan liikenteessä, mutta käydään katsomassa, joskus siellä olisi meidän pöytävaraus vielä voimassa. On hyvä hyly. Polttopuun tarvii olla. Lunta on tullut tupaan. Ilmastointi on näköjään remontoitu justiis. Joo, läpi näkyy kyllä. Tuulee ja tuiskuttaa. Näköjään tarjoilu on lopetettu, mutta onneksi meillä on omat eväät. Alkaa olla vähän, no mä nyt tähän kun tuli vähän kyllä. Katoppa. Mä olin lasta. Tämä on lasta. Tuo on kaikkein isoin Älä pala. sitä palaa. No tuo on hyvin paistettu. Laita tuolta tommosia pieniä palasia. No. Taisko?
Hei, teepä Joo, ennen. kiitos, Koita sä tänne asti. Okei, joo. Ei kun hei, nyt tippuu mun päälle. Ei! Oli hyvä nää. Pelasta se! Mikä syö? Kala söi. Eikä syönyt. Söi. Varmaan pieni. Täällä on tuommoisia vähän erilaisia helmiä. Joo. Onko tuo kalaa? Eikö nää mukaan sinne asti? Tänä iltana syödään. Nyt syö! En tiedä mitään, mutta syödään kuitenkin. Hurja vonkale tuli! Mieletön saa. Sulla taisi olla vähän isompi. Mulla oli ainakin 2 kertaa isompi. No niin, käytiin äsken pilikillä täällä. Ja kohta alkaa hämärä tulla, mut hiihetään nyt sitten iltaa myöten niin vielä tänne Somaakselle. Ilmoja piel! No niin, nyt ollaan Koppamojoen autiotuvalla. Ja juuri tämä syrjemmäksi ei Suomen maassa oikeastaan pääse. Nyt ollaan oikeasti kaukana. Tuossa on sitten vähän matkan päässä se Somaasjärvi ja siihen suuntaan lähettäisiin tänään Juhon kanssa kattelleen kalapaikkoja. Onko mun jalkatiellä tää vasen? Mitä? Elatun tielle. Onko tää mun vasen jalkatiellä? Ei kun minun. Ei hätiä. Näkis edes yhden kalan tuolla.
Musta tuntuu, että tänään syö lihapullia. No Kopmajoella ollaan edelleen. Tehdään vaan vähän tilaa tuonne tuppaan. Tuli muutenkin vaeltajia. Päästään nauttimaan Juhon kanssa tästä heltailusta. Niin tietenkin on. Ei oo parempi. Rahaa sattaa sitten. -9 astetta on pakkasta. Tulit Kalsareille. No minähän tulin Kalsareille. Mikäpä se siinä? No hyvää yötä. Jaksaisiko sitä käydä pihalla? En tiedä. No on ihan mukava huvipuisto laitettava tämmönen. Eikä meinaa uni tulla. Oikein naurattaa. Juhokin hylkäsi. Pari tuntia sitten aloitettiin tuo muurin rakennus ja tuo totesi nyt, että jos siellä tuvassa ei hirviästi kuorsata, niin siellä voi olla vähän rauhallisempi hukkuu. Katsotaan aamulla, miten se voi. Veikkaan niin voi. No niin, hiihetään tässä nyt Valtionjoen vartta. Meitä lähti 7 vaeltajaa tuolta Kopmajoen tuvalta kohti Porojärveä tänne. Mukavasti kyllä laantui tuo tuuli kuitenkin lopulta sitten aamulla ja todella nätti leutokeli nyt mennä. Aivan huippu. Aino elää. Ui kauhia! Siihen jysähti. Ja kyllä se pistää vähän huonompaa keliä taas. Alkaa näkyvyys tippua, mutta no kohta se on pimiä kuitenkin, niin haitan näkö tuo. Kepsiin täytyy varmaan turvautua, että löydetään Porojärven tuvalle. Hyvin menee, mutta ei se haittaa. Joo, vaikea kommentoida tällä näkymällä. Nyt
olemme todistamassa erittäin mielenkiintoista ja ainutkertaista luonnon ilmiötä. En ikinä uskonut, että pääsisin tätä todistamaan. Porojärvellä on menossa lumipallojen massamuutto. Ne jatkavat tästä kohti itää pakoon näitä lämpimiä talvia. Siellä niitä menee, katsokaa! No tuvalla ollaan. Vähän alkoi sukset tahmaamaan tuossa loppumatkassa. Arvatkaapa missä ollaan. Meekonlaaksossa. Hirviästi ei vielä maisemat näy kameralle, mutta tää on vaan tämmönen paikka. Kelepaa hiihellä kyllä nyt on jokseenkin pötsi täynnä. Eilen pejettiin hampurilaisia majoneesilla ja suolakurkkuilla ja pesimellonia ja iltapalaksi lettuja tuon kilpailevan ryhmän kanssa. 2 päivää enää tätä ihannutta jäljellä. Tää on jokseenkin hienoa. No niin, ollaan nyt Kuonjärjoen tuvalla ja todettiin, että ei lähdetä ihan vielä hiihtelee heti aamusta. On meinaan keli semmonen, että odotellaan mieluummin, että jos tuo tuuli pikkusen laantuisi. Mut nyt lähdetään vessareissulle. No niin, tässä on vessa. Levitoivat vessankannet ei ole etelässä ihan vielä muotia, mutta täällä ainakin istuessa tuulettuu paikat hyvin. Onneksi tuo tupa näkyy vielä tänne vessalle kuitenkin, niin löytää takaisin. Joo, ei oo sillä mikään turvallinen hiihtokeli, kun näkyvyys on 0 ja ennusteen mukaan tuuli yli 20 metriä sekunnissa. Niin odotellaan tässä nyt iltaa, että se laantus ja päästäis hiihtämään Kilpisjärvelle. Kato, sinun puurot on täällä minun bussissa. Ei kun nämä onkin minun puurot. Näistä oli vaan bussilla.
On niitä kyllä hiutaleet vai? Eikö niin sulla vaan hänen pussi käytössä? No joo. Ne olikin vaan samannäköisiä. Ne oli vaan saman näköisiä niin kovasti, että meinas erreesti aivan. Tehdään tuntea eriyksiä paremmissakin piirissä. Ja etenkin huonommissa. Kyllä kaikkein tietenkin, jos joku mielikeityn kanssa osaakin, se voi ottaa semmoisen sydänkaakaasun. Tarpeellisia kerrovahtoa. No niin, tuuli laantui kuitenkin sen verran nyt iltaa kohden, että päästään jatkaa matkaa. Ja eessä on nyt sitten ne viimeiset parikymmentä kilsaa Kilpisjärvelle. Lähdetään ottelee seuraavaa reissua sitten vai? Näinhän se aeltoinen sujuu! Hyvin meni! Sua arkasit mukaan. Tottahan ne pitää etsiä lumisokiin. Muutenkin melkein sokia, kun joutuu noita rillejä tai linssejä käyttää, niin vielä lumisokiin. Onpa se mukava säättelisti kaamosaikankin kaloja. Kalan laittaminen on tärkeää, että saantipäivän jälkeen niin ulko lopetaan 4 päivää ottaa, niin sitten vasta perkkaa. Jos olette joskus ihmetä, miten Mikko saa kameransa takas, meikäläinen käy hakemassa se aina sillä.